lähtevät jahtaamaan ja nyt katsotaan Jasper Hassinen kakkosruutuun, siihen Joakim Gomman kolmosruutuun, Emil Oikari eilispäivän kometta nelosruutuun, Emil Oikari Lehden kilpailussa toisena, Rasmus Lindström viidesruutu, Niko Sinkkonen kuudes, Eeli Järvinen seitsemäs, Joona Ylikikka kahdeksas, Olli Anttila yhdeksäs ja Otte Holappa ruutunumero 10. Sillä hommalla lähdetään vetämään tätä hommaa ja nyt katsotaan sitten, mitä siitä sitten oikein tulee. Onko se niin, että Oskari Sokka edelleenkin dominoi ja vie tätä Cadet-ryhmää vai pystyykö sieltä Hassinen kumppani? Hassinenhan oli eilen alkuerissä, sai katastrofaalisen lähdön ja joutui tuohon lähtösumaan ja sitä kautta päivä lähti vähän väärään suuntaan menemään ja nyt katsotaan numero 19 Jasper Hassinen, pystyykö hän tänään sitten nostamaan tasoaan ja toivotaan ainakin, että Hassinen näyttää siitä sitten oman osaamisensa saman tien ja saa tänään sitten hyvän päivän alleen ja katsotaan, pystyykö haastamaan Sokkaa. I guess I'm still high. Okay, high on you. One kiss, one touch, all in one more time. Stay the night, maybe two. Noni, tästä lähdetään ja Oskari Sokka siellä paalupaikalla ja nyt katsotaan Hassinen vieressä ja Goman siellä hyvässä kolmospaikassa jälleen. Kolmosruutu on parempi kuin kakkonen ja Goman ottaa siitä kakkospaikan itselleen ja lähtee sitten rakentamaan tätä päivää. Katsokaa, Hassinen vetää Gomanin kanssa sinne jo Oskari Sokan rinnalle ja Sokka vetää siinä. Ei vedä nyt Sokkaa irti, vaan tämä luukun kiinni niin sanotusti ja näyttää mestarin elkeen, että ei anna mahdollisuuksia nyt Gomanille tulla tuolla takasuoralla ohi ja puolustaa hienosti linjaansa ja lähtee vetämään siihen sitten karkuun. Gomani tosiaan nousi toiseksi. Jasper Hassinen saa tänään paljon paremman alkulähdön kuin eilen. Hän oli tuossa kasassa hetken ja homma meni täysin blörinäksi ja nyt on Hassinen sitten vapaana. No niin, siinä on kierros täynnä ja Oskari Sokka lähtee jälleen siitä, mistä eilen lopetti, eli dominoimaan näitä lähtöjä. Goman roikkuu siinä perässä, mutta sitten Hassinen, Oikari, Lindström on sellainen kolmikko siinä takana, jotka taistelevat tuosta kolmospaikasta ja tällä hetkellä siellä repii ja raastaa Jasper Hassinen numero 19 kolmospaikkaa, mutta eimispäivän kometa Emil Oikari numero 13 on nähnyt oman mahdollisuutensa menestyä myös tänään ja on siinä neljäntenä. Lähteekö haastamaan siinä mestareiden mutkassa? Ei lähde vielä. Numero 51 Rasmus Lindström ajaa myös hyvää kilpailupäivää ja eilenhän Rasmus Lindström oli tuossa finaalissa siellä 15 ja kärsi siinä pahoja teknisiä ongelmia ja tilanteita siellä, mutta nyt Rasmus Lindström on tulessa ja hän on mukana tällä hetkellä viidennellä. Ja nyt katsokaa, siinä lähtee Emil Oikari, lähtee haastamaan Hassista jo tällä hetkellä ja tilanne on se, että ottaako Hassiselta tuon paikan pois, ei saa vielä. Emil Oikari on kyllä tällä hetkellä kyllä erittäin kovassa vedossa, mutta niin on myös Joakim Gomman, joka pamauttaa kilpailun nopeimman kierrossään siellä juuri.
finish line, coming to the end of our time, yeah. Started off as a wildfire, burning down the bridges to our empire. Our love was something they could admire, yeah, yeah. We were high and we were sober, we were on and we were over. We were young and now I'm older, but I do it all again. Getting drunk on the train track, way back when we tried our first cigarettes. Oh, $10 was a fat stack, I do it all again. Oh, bought my jacket and a snapback, your dad's black Honda was a Maybach. Atte Holappa on jälleen pienessä pinteessä siellä. Holappa on tällä siellä 12 ja Holappankin perheen kanssa jutteli. Holappahan voitti Kouvolassa tuossa kaiken mitä voitettavissa oli ja tuli sarjanjohdossa tänne, mutta nyt siellä 12 ja se kertoo tämän sarjan tasaisuudesta ja jos vähänkään on jotain ongelmia, niin tilanne on tämä ja ei onnistu, mutta onnistujia on. Siellä voi nostaa Eemi Loikari, joka nappaa juuri Jasper Hassiselta tuo kolmospaikan nimiinsä ja nyt on sitten Oikarilla taas vauhti päällä ja Jasper Hassinen tiputetaan siellä neljä ja siellä on vielä Rasmus Lindströmkin takana haistelemassa omaa mahdollisuuttaan. Onko niin, että Oikari on nähnyt sen, että Sokka ja Goman menevät siinä sitten kärjessä karkuun, eli ruvetaan taistelemaan vain ainoastaan tästä kolmospallista, eli kärkeä ei välttämättä saada enää kiinni, eli voidaan tässä miettiä, kun kolme kierrosta matkaa maaliin on, niin napataan tästä kolmospalli tästä ja hoidetaan tämä kauniisti kotiin. Oskari Sokka on kyllä uskomattoman nopea kuljettaja. Vetää todella tasaisia kierrosajoja toisensa perään ja ei tee harvoin virheitä. Ja Komanilla ei tällä hetkellä oikein, vaikka vauhti on muutaman kymmenyksen ehkä välillä vähän nopeampaa, niin pääseekö Komani sellaiseen iskuetäisyyteen, niin ei tällä hetkellä ainakaan vielä. Cadet-luokan kuljettajat tosiaan, X30 Cadet-luokka, junioriosaaminen näyttää osaamista. Siellä näyttää numero 51 Rasmus Lindström mestareiden mutkassa vähän, kuinka ohitetaan ja Hassinen jätetään tylysti sinne sijalle. Siellä viisi tässä vaiheessa ja kaksi kierrosta matkaa maaliin. Nyt on tiukka kamppailu niistä nelos, vitos, kutos sijoista, koska Hassisella alkaa auto lipsua ja onko siellä nyt Niko Sinkkonenkin tulossa jo Hassisen ohi ja onko rengaspainet mennyt aivan pipariksi tässä vai mitä ongelmia siellä tällä hetkellä on, kun on vaikean näköistä nyt Hassisen meno ja kaverit tulevat sitten ovista ja ikkunoista. Siellä on Sinkkonenkin sitten tulossa tuossa keskivaiheella jo numero 19 ohi. Haaseautolla on Sinkkonen tulossa, mutta ei vielä. Hassinen vetää luukkuja kiinni ja sanoo, että ei tässä nyt enää anneta paikkoja, että otetaan nyt nämä, mitä tässä herrajasta se on, mutta Niko Sinkkonen on eri mieltä. Mestareiden mutkassa painaa Hassisen ohi ja heittää Hassisen sinne siellä. Kuusi. Näin. Siinä näytettiin siinä, että kiskis hyvää yötä. Luukku auki ja ohi. Viimeinen kierros. Oskari Sokka on siinä. Goman yrittää roikkua perässä ja Oskari Sokka tällä hetkellä erittäin hyvin kontrolloinut tätä hommaa siellä. Takasuoralla Gomani pääsee vähän lähemmäksi, mutta Sokka ei tee mitään virheitä. Goman ajoi juuri nopeamman kierroksajan ja nyt rupeaa Oskari Sokallakin vähän takana niin sanotusti pää pyörimään ja Goman saa sen ehkä sen mahdollisuuden vielä hyökätä ja tehdä Sokan päivästä vaikeaa. Katsotaan lähteekö hyökkäämään tästä Goman tässä mestareiden mutkassa vasemmalle. Ei lähde, Sokka vetää luuku kiinni. Katsoo siinä varmasti taakseen, niin kuin katsookin ja katsoo, että näin näitä Komanille mitään mahdollisuuksia tulla ykköseksi maaliin ja näin. Oskari Sokka nappaa tämän alkuerän voiton tyylikkäällä ajolla ja Goman kakkonen varmasti tyytyväinen. Eemi Loikari kolmas, Rasmus Lindström nousee hienosti neljänneksi. Niko Sinkkonen viides, Jasper Hassinen tippuu kakkosruudusta sieltä kuudenneksi. Olli Anttila 7, Joona Ylikiikka 8, Eli Järvinen 9, Joona Ritami 10, Miro Sippala 11, Atte Holappa 12, Vilho Myllyrinne 13, Lari Inkeri 14 ja Huuko Eerola 15. Sulle on enkeli muille, mut paholainen sulle. Joudun ääni tämä, et pysty käsittämään. Osa kuka oli ennen kuin päästi tähän. Vaikka pelkkä hyvä tahon aina sulle on enkeli muille, mut paholainen sulle.